Joo, tää on tällaista harrastepäivät Kouvolassa. Kouvolan raaviradalla. Autoja. Löytyy vaikka mitä. Mistä me päässä?
kohtaus nappisilmä ladalla. Mikä noin joponot löytyy? Joo, löytyy tästä rungosta. Oho. Nyt on kyllä. Kyselin tätä aamulla, mutta silloin oli niin kova hinta. Mutta oli no joo. Iltapäivä menee pitemmälle, niin hinta oli vähän siinä. No niin. Onko sinä sisällä mennä katsomaan? Häh? Onko sinä sisällä mennä katsomaan? Joo. Joo. Okei. Okay. Kyllä vaan. Yes. Niin mitä historiaa sä osaat tästä? Mitä historiaa sä osaat tästä kertoa? Tää on taas lollut ja... No tää on mulla ollut 10 vuotta. Joo. Tää on tullut 2009 Texasista. Okei. Okay. Sitten tää oli yhdolomistaan Suomesta nostaa ja tota... Oliks tää ihan niinku kokonaisena vai palasina, että... Kokonaisena ihan tällasena ja tota... Se ei sitten saanut se... Kuka sen toi, niin se ei saanut laitettua sitä. Tää ei ollut ikinä Suomen kiitotisena. Joo. Sitten, kun me ostin, niin laitoin sitten niinku... teknisestä kuntoon ja muutenkin. Joo. Tai Suomen kilpiin. Oliko se minkälainen prosessi? No kaikki jarru ja niveli ja ohjauksen mukaan. Vaihelaatikko. Kaikki oikeastaan niin kuin mikä ei näy päälle. Kaikki. Niin, niin. On penkkikin otettu silleen, että siellä on niin kuin verkustettu sisältö, että toi verhoilu on jätetty alkuperäisen. Joo. Se on kyllä hyvän näköinen. Se on ihan hyvä tällainen. Vilolle menee. Niin on, se on totta. Se on totta kyllä. Joo, kiitos. Siinä on korona. No ei joku koronetti. Dodge. MX-5 on vähän uudempaa koria. Olisiko 2006? Ei siinä ole mitään laitettu, mutta... Mullahan oli tällainen, mutta... Myytiin pois. Hieno Mersu. Mersu.
siellä 240 Volvo. Nää on kyllä semmosissa hinnoissa, että varmaan 2-3 tonnia menee. Nää on kestäviä ja takatuuppari, nää on mukavia ajella. Volvon laatuun voit aina luottaa. En tiedä nykyisin, mutta roveri. Mini. Mikähän tää on? Tää on Chrysler. Valtan tuolta noin. Joo, nää on jokavuotinen perinne järjestää Kouvolassa nää swap meetingit. Ja nää on nyt ollu, koska tää on 5. kerta kun pidetään, vai 6. kerta kun pidetään tällä raviradalla, Kouvolan raviradalla. Tossa se pysty on. Raviradan pysty. Kuuluisat hyppytorni. Siinä on. Olo laatuun voit luottaa. Näin se on. Sieltä tulee hieno. On se hieno. Sieltä tulee varmaan manta. En tiedä mikä on. Oho, siinä on hieno. Olisiko ollut Starsken Hatsi auto? En tiedä. Näyttää siltä. Kyllä se kehrää nätisti. Kyllä se kehrää nätisti. Tossa kyllä mitään kattomista. On se. Tää on punaniskojen hommaa nää hommat. Ja ihan Mustangia. Kaapismi. Joo. Hieno linkku. Onko tää linkku? On se vissi. Oho, nyt on hieno laatu. Oho, nyt on kää. Kähellä. Voisin veikata, että Venäjälläkin olisi kyllä ihan innoissa, kun näkisi tollasen.
Joo. No niin. Se Vani, mulla on ollut tällaisia kaksi. Ensimmäinen oli musta. Siinä on vissiin maksettu veroja ja oliko sitä katsastettukaan moneen vuotta. Sillä mä vaelin eilen semmoista rikollista elämääni. Niin tämä ailen ja ryyppäsin ja pelin röökiä. Ja se oli semmonen 2.4 paikkana, eli kaksi edessä ja neljä takana. Ja en muista, olisiko ollut se väliaikaisesti neljä paikkaa. Meitä oli kerran 11 tässä autossa. Tällaisessa mustaista oli ruskea. On siinä käheet äänet kyllä. Ei mä muuta sano. Oho. Oikein on hieno. Joo, niin ja oli tommonen musta. Oli niinku gangsterimainen, sit mulla oli ruskea semmonen. Kummatkin oli bensoja. Joskus 2004-2008. Wildcats. Okei. Okay. No niin, katsotaan lisää. Täältähän alkaa semmonen ruisinki kello 15 eli 3:00. Se menee Korjalle ja meneekö jopa Kausalaa ja Jaalaa ja 3:00 ja sit se kestää joku pari 3 tuntia, kun tää iso letka. Letka menee, niin se on nätti mini. Joo. Taas mikä toi on. Otas nää kaikki autot tästä näin. Tähän tää sen kelpaa sajalla. Oh. On se hieno sysleri. On se nätti. 300. Ei vittu mennä sisälle, kun ei omistaa, niin vois. Muuten on kysynyt, niin tossa on taas hienosti valuu. Valuu. Oh. Kaprinsa klassi. No niin. Tossa on se hyvä, niin vähän tällainen, mikä tossakin on mulla oli. Ja oho, nyt on hieno. Tollankin on hieno auto. Hienos koko ajan näköä. On siinä. Hotelli Siltta. Joo. Tää on tämmönen kunnon punaniskan Rednekin auto. Että tuolla on MacGyverin punainen mikäs toi on, onko se Suzuki? Ei toi ole Suzuki. Katsotaan kohta mikä se on. Oho, siinä on iso. Katsotaan tuo. Jeppi. Tällähän oli MacGyverilla. Muistaa kuka MacGyveri, kun sillä oli tällainen. En tiedä oliko ton värinen, mutta tässä on isoa holsettia. Näyttäis oltaan työkoneen holsetilta. Käydään työkoneesta vietyä. Joo. No, tässä on näitä, ne kataa nää puolet. Ja ai että. Ääni on musiikkia mun korville. Musiikki. Rekarun penkeillä on
olevaa. Tää on kyllä käheillä. Ai että ois hienoa ajella. Tässä ois sitä munaa. Tässä olis sitä. No niin. Buick Skylark. Hieno, hieno. Daihatsu. Tässä katsoo vielä toi. On se käheen mittarista ja kaikki. On se. Daihatsu. Tää on ihan siisti. Näyttää sulla on ihan iskemätön. Tää on ihan vimpan päälle. Täydellinen. On se. Siisti. Tää on jo 8400. Okei. Volvo Duetti. Mikäs tossa? Siinä on kallis. Mikäs tää oli? Lankus. Volkswagen, joo. No, älyttömän kalliita nykyään. Varmaan joku 10 000 joudut maksaa tollaista. Ennen kuin niitä oli, niin heitettiin vaan mettää vaan. Hajoamaan ja homehtumaan ja muuta. Ja ei välitetty niistä. Nyt tää hinnat on noussut ihan pilviin. Tää on vaan semmoset mielenkiintoset. Oltu tosta noita. Se on ihan rammi. Okei. Siinä on kuuluisa neekeriliiteri, eli neekeriliiteri. Jos et enää tiedä, mikä tämä auto kutsutaan, se on neekeriliiteri. Sori nyt YouTube, mutta se on tosi asia. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Tämä rasisti on, mutta se on oikeasti neekeriliiteri. Ne on kyllä hullut. No ei. Se on Opel Senator. En tiedä olisiko ollut. Miten? Sammat autot tulee. Se on kyllä hieno. Nääkin on hinnoissa. Supareet on hyviä autoja. Mutta noi 2-litraset maasturit. Hieno Mustangi. Hienosti valuu. Valuu. Oh, sekin kehrää kissa. Oho. On siinäkin käy. Niin, eli nää superit, nää 2-litraset uudemmat koriset maasta-autot, niissä menee pannu aina. Alakerta menee aina rikki, niitä ei kannata koskaan ostaa, jos vaikka saisi halvalla. Hieno Subaru ja mistä tää on tuotu varmaan tää auto Japanista. Oikea puolella ratti, tää on hybrid varmaan Toyota. Ei kun mikäs tää? Crown, on se Toyota hybrid, joo. On Japanin markkinoilta.
käytämme tuolla toiselle puolelle. Nyt jää pari autoa väliin, mutta ei haittaa. Ei voi mitään. Tää on hieno. Tossa. Joo, hieno teinipemari. Ei ne vemmarit oikein muuttunut mitään missään vaiheessa. Tässä on koko ajan näköä. Tässä on sitten... Mikä sysleri? Ville. Tää on muutaman. No puolitoista tonnin niin saat tämmösen Poneville. Se on kyllä hieno. Oho, oho. GTX. Tää on varmaan jonkun, en mä tiedä, 25 tonnia. On se nätti tuokin. Skylight. Buikki. Harrastaminen on kallista. Tämä mä tiedän, jos on hommat jonkun hyvin edullisen. Oho, mikäs toi? Honda. Oho, nyt on näin. Se on Japanissa tuolla oikean puolella. Japanissa tuo aika paljon... paljon tota niin... noita autoja. Uitetaan. Siinä on ihan hieno. Hieno kyllä, ja tossa on portti, joku 70-80-luvun, en tiedä, 60-luvun. Mennään tossa seuraava. Sysler. 8 euroa liput. No varmaan aina 8 tai 10 euroa. Samanlaista kuin tuolta risujen maajalla oli tommonen sysläri, mutta se ei ollut tuli tommallinen. Tää on siisti. 7.3. Kaikkea tässä varmaan kerätään. Aika paljon tätä nähtävää. Olisi pitää olla aikaisemmassa. Mitenkään jaksaa. Oho.
synkro, eli neliveto. Olkkari. Joo, siinä on hieno. Mitä? Kamera RS. Tällainen se auto pitäisi. Tää on hieno. Tällaista mä oon aina ihailla. Rednekin siinä on kähe. Täällä on Seikin ilmeisesti. Seikin Rastnekki, eli joo. Seikin muistaakseni Seikin Heikki. Seikki Laakson. Ainakin sillä joskus ollut tommonen punaniskan. Oho, siinä on kähet vaan. Taas tuo. Kähet vanteet. Mä tiedän, kun on kähet, mut... on kyllä siisti. Mä näytten 240 hinnat on varmaan hyvänä, kun silleen 3-4 tonnia. Mä oon kestäviä. Volvo laatuun voi aina luottaa. Siinä on hieno Mustangin. Munakaretti. Mistä? Kai tää on. Niin. Siinä on.
liiteri. Taas uusi neekriliiteri. Eli varkku. Henkkivarkku on neekriliiteri. Hieno hummeri. Tämä on punaniska, hieno auto. Punaniskan haalaritkin, varkku haalari. Sen näkee, että siinä oli kunnon punaniska. Joo. Se oli aito. Muthan täällä on feikkejä vaan. Hyvä Birgitta. Hyvinmuotin Birgitta. Onpas hienot putket. Mikä putki tuolla alla. Niin on Mustangin ja Camaro. Olenpa vaan aika viileä tuuli, että aamulla oli vain 13. Tää on aina, nää kun pidetään, niin tää on aina alkukuun vika viikonloppu, niin joko se sataa tai on kylmä. Nyt on harvinaisen aurinkoinen. Ottaas noista kyllä. Täällä oli kans joku punaniska. Siinä on hieno. Hieno lauluauto. Mili tarjaa pikkasen ja muuta työautoa. Siinä on taas uusi neekeriliiteri. Siitä ei entää. Cobrasta tulikin mieleen, että kun Stallone oli pääosissa, niin toimintaleffassa, niin tiedättekö mikä ase Stallonella oli silloin siinä kuvassa? Mikä ase? Se oli jätimatikka. Jätimati. Oho. On vähän militariaa siitä. On sekin hieno. Näitä vielä tarvitaan ihan lähiaikoina. Lähiaikoina tulee tarpeeseen. Siinä nyt katsotaan, kun nämä romutetaan sitten jossain vaiheessa. Oho, tuolla on aika hienoja autoja. Äkkiä tuonne mennään. Oho. Tähän on aika. Oho. Kleinbus. Se on kallis. Se on varmaan 20 tonnia tommonen maksaa. Entisöitynä. Se on ihan näyttömän kallis. On se. Se on varmaan nuo ilmajouset. V12 kyllä. Tää on ihan kurka. Thank you.
Jalat vanteet ja... Kontinenta. Rumpetori. Piuskolle, mikähän joku harraste? Ajoneuvo. Joku rumpetori päivä tuli Kouvolan tykkimään moottorilla. Niin kävin kuvailemaan. Niin yksi tota, niin pariskunta kävi valittaa. Ja valittaa, ettei saa kuvata. Ja se on mitään, minä vaan kuvasin. Ei mitään voi sanoa. Mä voin sanoa, mutta yleinen paikka ja siinä on hieman. Kunnon mafiosahat. Olisiko tuo 32 luona? On se hieno gangsteriauto. Siinä on kyllä. Siinä on koko ajan näkyy tässä. Sata vertaa nykypäivän maastureihin. Niin tää on niinku 2 kertaa isompi. Tämä on monen tonnin auto se nykypäivänä. Olisi varmaan uutenakin, mutta tämä on taas gangsteriauto, lauluauto. Ja Elviksen auto ja 5-6 porttiin. Mikäs toi on? Mikä tää on? Hei, mikä tää? Toivon on varmaan 75 litraa saattaisi tuon Land Rover. Mikä se on? Joo, Land Rover se on.
limusiini. Se on 20-luvun. Varmaan 22. On hieno. Oho, nyt on sellaista 20 biiliä. Biiliä. On muuten nätti. Hieno yhdistelmä. Move to the mortal golden show. Oh. Siinä on kyllä. Tässä on koko ajan näkö. Hommaa kautta rankkaa kautta nukkumaan. Se on. Mä oon kyllä kokemuksesta saanut. Se on tosi rankkaa homma. Rikki. Näkyn näköistä. Tuommoista ja siinä se on hieno. Taisinko myö? Vielä.
yhdistä. Oho, oho, nyt on hieno ralliauto. Onko Pertti Kankkusen ralli vai Carlos Sainzin? Oho, onpas muuten nätti. Siinäkin on gangsteribiili. Hieman sopattu ja muuta. 30. Joo. Missähän tuota redneckki on? Hieno hemi. Kaikki punaniskan täällä. Muistatteko semmosen leffan kuin Maximum Overdrive? Siinä sai kaikki rekkoa ja muut. Rekko on siinä, niin kaikki sähkölaitteet sai niinku... No rekat ensinnäkin siinä pääosassa, niin... Ne lähti itsestään liikkeelle ja tuhos kaiken ja tappoi ihmisiä. Elikkä kirjoittakaa jo Googleen Maximum Overdrive. Moni on ehkä sitä nähnyt, mutta... Joskus 80-luvulla tehty. Se on just näitä. Siinä on kyllä koko ajan näköä.
No niin, nyt on käyty kierros. Tässä tota katsoi vähän rompesaria. Mennyt tuntia. Vajaa tunti mentiin. Tai tuntihan tässä tuli mentiin. Antimia löytyy. Joo, makkaraa löytyy. Perus makkaraa ja tässä aika myöhä. Täällä ei päässyt tuolta ollenkaan. Mitä johtaja tietää? Ei mitään. Mitä sieltä? Tuutko hakemaan ne ovet koskaan? Häh? Meidän ovet koskaan. Onko se vieläkin olemassa? Pitäis mun laittaa myyntiin. Häh? Pitäis mun laittaa myyntiin. Kyllä siellä on tuohon. Ihan niillä saa tehdä ihan mitä vaan. Eikö se ole? Eikö se ole? Miksi se on siinä? Voin meidän hakea ne pois kyllä johonkin romulla. No ei, kyllä me saa ne varmaan myynti, jos se kunnossa on. Jos se on. Joo. Myy pois. Okei. Joo. Tässä laitan aika paljon päälle, että ehkä liikaakin, kunhan tää nyt tulee. Kuumako kävelee. Mä huono katson koira. Äsken kävin tossa. Mihin se retmekki meni? En tiedä, katso sun löytäessä. No niin.
on Jopo. Mikä se Jopon hinta? Mä tein sen kolmivaihteiseksi tämän. Joo. Jos kiinnostaa. Me on sen vähän puunannut ja laittanut ja maalannut. Ja ne on täysin ajokunnossa. Joo. Mikä se hinta? 200 on nyt tiukka. 200? Hinta. Niin. Joo. Taputeltu, että... Taputeltu ja kiitos, kun olette mukana. Mitä nyt sitten onkaan? Ja tilatkaa kanava, jos siltä tuntuu, ja jakakaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Moikka!